Se olisi navettaan meno aika. Usko. Hyvää huomenta. Eihän nyt ole edes huomenta, kun nyt on ilta. Juomajauhe aivan ihanan tuoksuista. Tekis mieli itse tätä ottaa. Nam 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 nam. Amma näitä. Oi. Hyvä. Nam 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 nam. No niin, arvon rouvat, petinne on valmiita. Voitte tulla naatiskelemaan. Että tuntuu ihanalta. Oh. Eikö se ole ihanaa? Joo. Tavallaan niin tyydyttävää. Sinne meni kuilu. Niin.